Burleski on esittävän taiteen muoto, jonka olennainen osa on esityksen aikana tapahtuva riisuutuminen. Burleskin keskeisiä elementtejä ovat kiusoittelu, peittämisen ja paljastamisen välinen jännite ja vuorovaikutus esiintyjän ja yleisön välillä. Burleski-esityksessä yhdistellään usein musiikkia, teatteria, tanssia ja muita esitystaiteen muotoja. Tervetuloa Riisutut jutut podcastin seuraavan jakson pariin. Täällä puhuu Nana Lamar. Ja hänen seurassaan täällä vihdoinkin pitkästä aikaa Stella Poler, joka eroahdistukseensa saa välitöntä lievitystä, kun me ollaan taas täällä meidän kotelossa keskustelemassa. Tämä on ihanaa. Kyllä, järjestysluvultaanhan tämä jakso on siis 4, vaikka tavallaan niin kuin siinä mielessä 5, että 5 ulos tuleva osa, mutta 3. jaksohan tuli tosiaan 2 erässä. Jos sitä ette ole vielä käynyt kuuntelemassa, niin käykää kuuntelemassa meidän jutut ihanan Betty Blackheartin kanssa. Siellä keskusteltiin burleskin historiasta siis. Tämän päivän jakso on huisin hauska moka- ja kommellusjakso. Eli me ollaan saatu kollegoilta ja kuulijoilta ja muilta omia kokemuksia, mitä kaikenlaista on voinut sattua lavalla ja lavan ulkopuolella liittyen esiintymistyöhön. Ja nämä on ihan hulvattomia. Ja en malta odottaa, että saan nämä lukea täältä tai saadaan lukea ne. Mutta ensin voisi käydä läpi meidän omat mokat. Niin haluatko sä aloittaa, Stella, mikä on sun pahin tai hauskin tai hulvattomin moka, mitä sulle on käynyt burleskin parissa? Tämä on silleen vaikea, koska mun niinku kaikki semmoiset tumpuloinnit, jotka on tapahtunut lavalla, on aika semmoisia niinku justi, että jokin ei aukea tai jokin jää kiinni johonkin. Ja ne ei ole niinku jäänyt mulle sillä lailla mieleen, tiedätkö, että mä olisin jotenkin silleen kaniskellut sitä mukana. Niin, et ehkä mun niinku semmoiset, tietysti tässä tullaan taas siihen, että mikä nyt on moka ja mikä ei. Että silleen, että jos mä ajattelen, että jos puvustus jossain kohtaa sakkaa, niin se on ehkä eri tavalla moka kuin semmoinen sitten, että tulee vaikka tehneeksi esityksen, joka ei yhtäkkiä tunnukaan sillä lailla omalta, jossa sitten tavallaan opetus on vähän eri. Niin. Et mun niin kun, tämä on nyt vähän vaikea aihe sen takia, että tämä ei ole, niin kun, jos mä oon tässä niin kun rehellinen, niin se ei ole kauhean lystikästä, mutta ajattelen, että ehkä niin kun teeman kannalta menemme mieluummin rehellisyys edellä. Mun pahimmat mokat liittyy siihen, että mulla on tietty määrä mielenterveyden haasteita, jotka on vaikeuttaneet mun elämääni aina, ja vasta viime vuosina ne on saatu tavallaan diagnosoitua oikein niin, että niihin on mahdollista saada myös oikeanlaista hoitoa ja lääkitystä. Mutta ennen kuin mulla oli tietoa siitä, että mistä on kysymys, niin mun kamppailuni on ollut aika lailla semmoisia, että ne semmoiset tavat hoitaa niitä ongelmia tai lievittää niistä syntyviä oireiluja, niin on ollut hyvin varhaisessa iässä opittuja ja aika sanotaanko turvattomia ja hyödyttömiä. Että siinä missä ne on auttanut mua, niin ne on myös niinku tuottaneet oman määränsä lisäongelmia. Isoimpana varmaan on niinku alkoholin ja päihteiden kanssa käyty sellainen, etten sanoisi taistelu. Mä luokittelen sen ongelmaksi omalla kohdallani, mutta koska se ongelma näyttäytyy vähän erilaisena kuin ehkä semmoisilla ihmisillä, joilla esimerkiksi niin kuin tämmöiset haasteet on jotenkin arjessa päivittäin läsnä, niin se on ollut hyvin erityyppistä. Eli se on ollut tavallaan semmoista paineen alla tapahtuvaa. Ja mun pahin mokani on ollut sellainen, että mä oon ollut semmoisessa tilassa, että mä en osannut viestiä ympärilleni, että mä en voi hyvin ja että mä en selviä niistä asioista, joihin mä oon lähtenyt ja sitoutunut. Ja sit mä oon lievittänyt sitä ahdistusta alkoholin käytöllä ja sit mennyt semmoisessa tilassa töihin, jossa ei pitäisi mennä töihin. Ja se on siis sen laatuluokan moka, että yhtäältä tiedän, että en ole ainoa, joka tämmöisiä kamppailuja on elämässä käynyt toisaalta taas tiedän sen, että se kuormitus, jota se aiheuttaa ihmisille ympärillä, on aika kolossaalisen mittava. Siis sekä läheisille, mutta myös kollegoille.
Ja mä oon joutunut sen mokan käsittelemään, tästä on siis monta vuotta aikaa nyt. Joo. Ja siis mä oon sen joutunut käsittelemään asianosaisten kanssa ja itseni kanssa otettuani sitten tämän tapauksen jälkeen taukoa ja etäisyyttä tekemiseen ja yhteisöön ja tapahtumatuottamiseen ja kaikkeen. Ja olen sen voinut käsitellä ja kollegojen kanssa käydä läpi ja saanut uusia mahdollisuuksia ja ansaita luottamuksen takaisin. Niin. Mutta että se on sellainen moka, jonka mä oon sen kerran tehnyt ja sanotaan, että se mitä siitä mokasta oppi on se, että perumiskynnys on madaltunut. Että mä oon oppinut siihen, että mun ei tarvitse olla keuhkokuumeessa peruakseni keikkaa, että jos mun pääni tuntuu siltä, että mä en nyt pärjää, niin se mikään työ ei ole niin tärkeää, että mä menisin sinne itseni yli. Just ja vaikka mä tiedän, että se on siinä kohtaa kollegoille toisenlainen haaste, jos joutuu perumaan. Toki korona opetti meille kaikille, että matala kynnys. Jep. Et siinä mielessä mä ajattelen, että keikan peruminen sairastapauksen tullen niin on enemmänkin viisautta ja sen näkee nyt kaikkialla, että myös esimerkiksi teatterimaailmassa niin se kynnys perua esityksiä on madaltunut selvästi sen kokemuksen jälkeen. Mutta mä ajattelen, että siis olen opetellut siihen, että jos mulla alkaa niin sanotusti vippaamaan siihen suuntaan, että alkaa tuntua siltä, että pitäisi saada nollata aivoja tavoilla, jotka ei ole millään tavalla eduksi mulle, niin olen joutunut siinäkin tapauksessa perumaan keikkoja ja myös sitten pyytämään apua ajoissa tai ilmaisemaan, että mä en nyt selviä tai mä en ymmärrä, mitä multa odotetaan. Mikä on semmoinen autismin kirjon kamppailu, jota on käynyt tosi paljon. Että se, että vaikka ihmiset antaisi mulle omasta mielestään selkeät ohjeet, niin mä en silti välttämättä aina ymmärrä, mitä multa odotetaan. Ja sitten sen sijaan, että on istunut sen asian päällä, niin on harjoitellut sitä, että ottaa niinku suoraan yhteyttä ja kysyä, että hei, mä en nyt ymmärtänyt, että mitä tässä niinku tarkoitettiin, että voitko vielä antaa mulle pikkusen selkeämmän ohjeistuksen, että mitä sä multa tässä asiassa toivot. Ja vaikka se on vaikeaa ja tuntuu hirveän nöyryyttävältä, kun nämä on sellaisia asioita, jotka omassa mielessä kaikki muut ymmärtää, niin tavallaan sen kääntöpuolella on ollut sitten se, että ensinnäkin on oppinut, että kollegoilla on paljon ymmärrystä ja kärsivällisyyttä ja myös omia haasteita, jotka he saattaa myös sitten siinä kohtaa viestiä silleen matalammalla kynnyksellä myös mun suuntaan, kun itse puhuu näistä enemmän. Ja sitten ehkä myöskin se, että niin kuin on tehnyt sillä lailla itselleen helpommaksi tämän työn tekemisen, että sen sijaan, että yrittäisi tehdä sellaisella mentaliteetilla, että koko aika selviytyy, niin tulee myös semmoisia jaksoja, joissa ymmärtää, että nyt ei voi enää selviytyä tai se niin kuin eskaloituu se tilanne. Mutta se on kyllä ehdottomasti, ei kovin hilpeä, mutta pahin muka, joka on omalla uralla tapahtunut. Ja se on myös sit sellainen asia, joka opetti sen, että maailma ei välttämättä lopu siihen, että sitä voi niin kuin ottaa niin sanotusti vastuusta tai vastuun tekemisistänsä ja semmoisella tukevalla oikean käden myötäotteella lähteä eteenpäin ja pyrkiä korjaamaan asioita. Joo, niinpä. Kiitos rehellisyydestä. Tämä oli kyllä ihana, että kerroit tämän, koska tämä on niin kuin varmasti todella monelle on no me kaikki mokaillaan tavalla tai toisella. Ihana kun kerroit. Ja just tämä, että mokat ja kommellukset ja nämä tapahtumat, niin niitä voi olla kaikenlaisia niin kuin näissä seuraavissakin tarinoissa. Kyllä. Tullaan näkemään, niin tämä oli tosi hyvä esimerkki, että se ei ole aina hirmu helppoa tai yksiselitteistä ja voi olla monta syytä. Ja just tämä, että niistä elämä jatkuu, kyllä. Niistä päästään eteenpäin. Kyllä. Ja se, että tämmöinen lentävä lause kotona niin elää äitini toimesta, kun että kukaan ei herää aamulla ja päätä, että tänäänpä näyttelen ihan paskasti. Ja tämä on sellainen lentävä lause, jota itse on tässä pyrkinyt itselleni ja muillekin muistuttaa, että siinäkin kohtaa, kun ne mokat on tässä mittakaavassa, eli ei ole kyse siitä, että vaatekappale ei lähtenyt päältä, vaan siitä, että on tuottanut pettymyksen sekä itselleen, että kollegoilleen, että yhteisölleen, niin siinä samanaikaisesti on myöskin siis tavallaan ainakin itsellä on semmoinen toive, että semmoinen empatian kanssa työskenteleminen, että kaikille tulee vaikeita vaiheita ja kun niitä ei koskaan voi ennakoida, eikä koskaan voi tietää, kelle sattuu seuraavaksi, niin tavallaan se yhteisö, jota haluaa rakentaa, on sellainen, että siellä sitten voidaan niin kuin kannatella ja tukea ja kaikkea nyt ei tietenkään voi aina niin kuin korjata ja ymmärrän senkin, että kaikki ei välttämättä kaikki pysty antamaan anteeksi, se on ihan ok, mutta se, että asioita voi silti niin kuin sen jälkeen vielä tapahtua ja voi mennä eteenpäin, eikä tarvitse tavallaan jäädä siihen paikkaan, että nyt kun mä en ollut koko aika täydellinen, vaan on mokannut tällä tavalla, niin kaikki on ikuisesti pilalla. Niin. Olisiko sulla joku kepeämpi omakohtainen kokemus? Tää lähti vähän tämmöisen raskaalle tangentille. No mulla on pari semmoista, mitä mä voisin kertoa. Mullakaan ei mitään semmoista ihan hillittömän hulvatonta ja näin, mutta
Toinen oli vähän tavallaan kans sellainen, että lavan ulkopuolella enempi tapahtuva tämmöinen, siis mä oon ollut aivan älyttömän kova jännittäjä joskus sillain, että mulla on niinku 3 päivää ennen esitystä, että mä en voi syödä normaalisti ja mulla on niinku, mulla on vatsaripulilla ja niinku tämmöinen. Ja se on siis henkisesti myös tosi raskasta sekä mulle että tietysti ympäristölle, kun mä oon niin hermostunut. Ja sitten on käynyt pari kertaa sillain, että mä sen jännityksen takia ennen esitystä niin sillä että ollaan jo niin kuin venuella ja tällainen valmistautumassa, niin mä oon ihan tuppisuu. Mä oon ihan semmoinen, että mä näytän siltä, että mä voisin kohta niin kuin raivostua kelle vaan, ihan mistä vaan, koska mun ilme on se. Mä oon niin käpyjäässä, että siihen tulee semmoinen kirvesmurhaajan aura. Kyllä, juuri tämmöinen. Ja siis se on vaan sitä, että mä niin kuin koitan selvitä itseni oman ruumiin ja sieluni kanssa siinä tilanteessa, kun jännitys on niin kova. Ja kerran, mä muistan Nummirokissa oli semmoinen tilanne, että oltiin siellä esiintymässä ja mentiin syömään ja mä olin sillä, että mä en edes pysty syömään. Mä otin vähän jotain ruokaa ja pyörittelin sitä lautasella ja näin. Ja sitten yksi kollega kysyi, että no mikä sulla nyt on? Joo. Ja sitten mä olin sillai, hämmennyin ihan, että ai miten niin mikä mulla on? Mä en ollut tajunnut sitä, että miltä se näyttää miltä se näyttää mun kollegoille ja ystäville. Joo. Että mullehan se oli normaalia, että tänään on tämmöinen päivä, että mä oon niinku ihan niinku niin, eikä pysty puhumaan mitään, en pysty katsoa mihinkään ja tälleen. Niin sitten mä tajusin sen esiintymisen jälkeen, kun mä rupesin, että mikäs homma se oli. Niin sitten mä tajusin, että ai niin, että ei vitsit, että ne varmaan ajatteli, että mä oon jotenkin niinku, tiedätkö, jotenkin nyt, tiedätkö, petrefolkki tai tiedätkö, tälleen, että mä oon jotenkin diiva tai joku tämmöinen käytös niinku mulla olisi ollut päällä tai jotain, vaikka se oli vaan siitä, että mä en tiennyt, että oksennanko vai ripuloinko housuuni vai lähteekö multa taju sen jännityksen takia. Joo. Niin ja se ei ole tietenkään millään tavalla toivottavaa, koska sehän niinku, sitten jos yksi on semmoinen niinku takahuoneessa koko ajan, ei se muille mukavaa todellakaan. Ei. Ja sitten toisen kerran kävi vähän sama Jyväskylässä, niin sitten mä oon todennut, että tämä ei voi jatkuu tälleen, että mun täytyy vaan nyt niinku oksentaa ulos edes sen verran sitä tunnetilaa, että mä sanon kaikille, että mua jännittää niin paljon, että jos mä oon jotenkin kummallinen, niin se johtuu siitä. Joo. Ja sitten aina kun mä oon sen sanonut, niin sitten mä oon pystynyt rentoutumaan ja ihmiset tavallaan ottaa sen huomioon ja sitten ne vähän heittää jotain vitsiä ja ymmärtää ja tiedätkö tällainen. Sitten ei ole koskaan käynyt enää tollain. Niin. Niin tästä tulee hyvin esiin se, että ihan sama mikä sun tunnetila on, niin sano se ääneen, jos sulla on semmoinen tiimi tai yhteisö, missä sä teet töitä ja kaikki ei tunne sua, niin sitten kaikki tietää, minkä kanssa me eletään. Niin, se on kyllä siis, se on sekä arkielämässä että työelämässä itse asiassa koen sen tosi paljon helpottavaksi, että jos sä oot jonkun ihmisen kanssa, josta selkeästi niin kuin aistii sen, että nyt ei kaikki ole ihan niin kuin parhaimmalla mahdollisella tavalla, mutta sitten ei ole haisun palaakaan siitä, että mihin tämä nyt liittyy, niin sitten kun se toinen sen sanottaa, niin siihen pystyy tavallaan niin kuin reagoimaan semmoisella tavalla, joka niinku skaalautuu sen tilanteen mukaan. Ja sitten se, että suomalaisilla monesti on se vähän semmoinen mentaliteetti, että jos joku on jotenkin outo, niin siltä ei todellakaan mennä kysymään, että onko kaikki hyvin, vaan sitten on tämä, että no se oli siellä niinku ihan diivana tyyppisesti, että sitten helposti tuomitaankin näin, että sitäkin voisi ehkä miettiä joskus, että jos joku näyttää jotenkin kummalliselta vihreänä nurkassa, takahuoneen nurkassa, niin ehkä voi mennä sitten kysyä, että onko kaikki hyvin, tarvitseeko jotain tai tälleen niin kuin vähän sillain armollista. Kyllä. Ja sitten se on jännä, mä luulen, että siihen voi liittyä myös se, että kuinka tuttu ihminen on. Että tavallaan niin kun, yhtäältä on helpompi toisinaan mennä jopa tuntemattomalta ihmiseltä kysymään, kun sä et tiedä, että mikä sen prosessi on, niin sitten sä meet lähestymään sitä. Mutta sitten kun kyse on tutummasta ihmisestä, jonka kanssa on viettänyt aikaa, ja se yhtäkkiä vaikuttaa ihan erilaiselta, niin sitten siitä helposti tulee semmoinen, että no mikä sulla nyt oikein on, kun sä oot tolla tavalla ihan kierteellä. Mutta sitten samaan aikaan, kun miettii myös työyympäristöä,
jossa me ollaan, niin se on siinä mielessä siunauksellista, että kaikki jännittämisen tavat on varmaan aika lailla niin kuin tuttuja. Että varsinkin kun on pitempään tehty ja ihmiset on ollut useammassa takahuoneessa, niin siinä alkaa niin kuin tavallaan myös omaksumaan sen semmoisen, että kaikilla on jo oma prosessinsa tässä ja kaikki jännittää eri tavalla ja niin kuin, että se jännittäminen kuitenkin kuuluu siihen asiaan. Että se, että miten se tulee ulos tai pintaan, niin voi vaihdella tosi paljon. Niinpä. Niin sitten se justiinsa, että sit, niin kuin, ihmisillä löytyy myös hirveästi ymmärrystä siihen, että ei sitä välttämättä luekaan sit muuna, kuin pelkästään sille ajattelee, että tuolla on varmaan nyt jännitys tässä päällä ja se tulee niin kuin näköiselle näin. Jep. Mutta sitten se toinen, mikä ei ole ihan näin kaiken kattava, niin se oli semmoinen, me oltiin Turussa esiintymässä meillä oli semmoinen Dänpueras burleskiryhmä, missä osa oli tanssijoita ja mä tein sitä burleskia, niin meillä oli semmoinen se venue, että meidän bäkkäri oli niinku toisella puolella lavaa ja sitten sinne lavalle piti mennä niinku tavallaan toiselta puolella lavaa. Sitten kun esitys oli alkamassa ja me mentiin sinne niinku yhteen huoneeseen valmistautumaan lavalle menoon, niin sitten sä et päässyt enää bäkkärille. Joo. Niin mä unohdin pukea mun satiinikäsineet. Mm-hmm. Eli yhden asun osan unohdin pukea ja se oli sen takia merkittävä, että se, että mä alan riisumaan niitä käsineitä, oli merkki niille tanssijoille, että niiden pitää ruveta niinku hilautumaan sinne lavalle. Aivan. No, se meni niin, että ne tanssijat aloitti sen shown ja sit mä olin jo siellä, niinku, siellä kakkospäkkärillä sillä, että mä en päässyt hakemaan niitä mun käsineitä, kun mä tajusin, että voi hitto, että mulla ei ole mun hanskoja. Joo. Ja sit mä nopeasti vaan mietin, että mitä mä teen, että voi hitto, semmoinen pieni paniikki ehti käydä siinä. Joo. No sit mä vaan keksin, että okei, no mulla on tämmönen huivi, että mä koitan sillä tehdä vähän niinku tavallaan samaa asiaa, mitä mä tein. Olisi pitänyt tehdä niillä hanskoilla. Ja sitten, no ne tanssijat oli vähänkin silleen, että hetkinen, nyt näyttää vähän oudolle, mutta eikö meidän pitäisi kohta mennä lavalle ja tälleen, että kun mun piti niitä käsineitä riisua ja niiden piti tulla sinne lavalle, niin ei ollut käsineitä mitä riisua, mutta kyllä he sitten sit he vaan lähti tulemaan ja oli, että ei kun nyt pitää mennä, että he onneksi tajus sen ja tälleen, että näin, mutta se on ehkä semmoinen suurin, ja sillähän ei ole väliä, jos olet yksin lavalla. Ei, silloinhan sä voit tehdä ihan sama, mitä sä unohdat. Niin se ei ole niin paha kuin se, että on joku toiset tai sä ryhmän kanssa, koska sit se on niinku, koska sä pystyt ihan eri tavalla improamaan yksinäs ollessa. Niin tää oli ehkä semmoinen, mikä on jäänyt mieleen. Joo, kyllä. Ja tuossa näkee tosiaan se ero. Mullahan oli nyt itse asiassa tässä ihan vasta, kun oli viime viikonloppuna, niin teidän peli Tease Fantasy Ball, jota olin juontamassa ja esiintymässä. Ja lämpäsin sinne vanhan burleskinumeron, joka on ollut jäähyllä pitkän aikaa sen takia, että se saa inspiraationsa tästä Harry Potterin maailmasta ja siitä kirjasarjasta, ja koska tähän kirjailijaan liittyy niin paljon problemaattisia asioita, niin se on ollut vähän semmoinen, että mietin, haluanko sitä enää esittää, mutta tulin siihen lopputulokseen, että annanpa hänen maksaa minun muun sukupuolisen queer-ihmisen niin kuin tienestä ja sillä, että teen sitä numeroa, ja hän voi minun puolestani syöksyä oksasilppuriin, niin lämpäsin sitä sitten uudestaan ja rakensin sen vähän uudestaan myös sen struktuurin, että se oli aikaisemmin reversed striptease, mutta mä päätin, että mä käännän sen niin kuin ikään kuin oikeinpäin, eli riisumiseksi enkä pukemiseksi. Ja mä treenasin sitä kotona ja mulla meni sen kanssa tosi mukavasti, kun mä tajusin 3. läpimenon kohdalla, että mä en ole kertaakaan riisunut näitä liivejä pois päältä, niin mitähän tässä nyt oikein tapahtuu? Ja sitten mun piti ottaa 3 seuraavaa läpimenoa ja keskittyä siihen, että missä välissä nämä liivit otetaan pois. Ja kyllä se siitä sitten hiulaantui, mutta tavallaan niin kuin siinä kohtaa, kun mä olin menossa lavalle, se mantra oli tämä, että älä unohda ottaa liivejä pois päältä. Ethän vain unohda ottaa liivejä. Niin. Muistathan sitten ottaa ne liivit pois päältä. Ja sillä ei tosiaan ole mitään väliä, kun mä oon yksin siellä. Kukaan ei tiedä, missä välissä niiden pitäisi lähteä. Mutta se oli hyvin jännä se tilanne, kun sä tajusit itse itseksensä siellä, että mä en ole siis ajatellut tätä vaihetta tästä numerosta mihinkään kohtaan. Ja kun se kuitenkin täytyy rytmittää siihen aikajänteeseen, joka sulla on. Että tämän 7 minuutin aikajänteellä kaikki tämä pitää riisua. Niin mä oon kotona vähän silleen, että nyt mä oon käyttänyt kaikki 7 minuuttia helvetin hyvin, mutta mulla on edelleen nämä liivit päällä. Entäs nyt niskavuori? Niin. Ja sitten treenattiinkin vielä 3 kertaa lisää keskellä yötä kello noin 2. Ja sen jälkeen toivottiin parasta ja hyvin se sitten kuitenkin meni, että muistin ottaa ne hemmetin liivit päältäni pois. Mutta siinä ei onneksi tosiaan ollut ketään muuta, joka olisi luottanut siihen iskuun, että okei, kun toi ottaa liivit päältä, niin pitää tapahtua näin. Asia N. Mutta se on kyllä, se on välillä tämmöisiä tapahtuu.
Joo. All right. Siinä oli meidän omat sekoilut. Kyllä. Ja meillä Ja on... on niitä varmasti lisääkin, mutta Oi, ei me nyt mitään semmoisia niinku täydellisiä olla, mutta Ei, tässä oli helvetti. semmoiset niinku kertomisen arvoiset, sanotaanko Niin ja näin. sanotaan siis sillä, että siis kyllähän siellä on ollut kaiken näköistä tämmöistä wardrobe malfunctionia vuosien saatossa. Ja niin kuin sitä, että kyllä. sä oot suunnitellut jonkun propin, joka on susta ollut huikea hieno, terveisen 2-metrinen alien, ja sitten sen niin kuin Siperia opettaa, että kuinka epäkäytännöllistä tämmöinen Jep, on. Ja yhtäältä joo. se on moka, toisaalta se on Niin. opinkappale. Koska me niin sanotusti ground sourcattiin tämä sisältö tässä kohtaa sillä lailla, me pyydettiin teitä lähettää meille näitä infoja, niin eikö mennä niihin? Mennään niihin, koska ne on mainioita tarinoita. Joo, ensinnäkin kiitoksia kaikille, jotka lähettivät omia kommelluksiaan meille. Se on ollut meille suuri ilo, että olette halunnut osallistua tähän sisältöön. Ja myöskin tosiaan se, että kun välillä tulee semmoisia juttuja vastaan, että kuvittelee, että on osannut ajatella kaikkia asioita kaikilta kantilta, niin paras tapa tajuta, että kuinka itse asiassa on monenlaisia näkökulmia juuri se, että kuulee jonkun toisen tarinan siitä, että Just miten niin. asiat ovatkaan voineet mennä jännästi. Jep. Okei, lähet sä vai lähdekö mä? No mä vaan tästä Lukasta ensin. Mildred Brood-niminen kollegamme on laittanut meille pari lyhyttä tarinaa, että mitä hänelle on käynyt, niin ensimmäinen menee näin. Tein floorwork-osuutta ja jäin kaulakorusta kiinni tuoliin. Kaulassa oli siis useat helmet, jonka varassa tuoli roikkui. Repäisin tuolin väkivalloin irti ja toivoin, ettei kehenkään osunut, mutta se vaati kyllä aika paljon voimaa. Mä en vieläkään ymmärrä, miten pääsin siitä irti. Miten ne helmet on kestänyt ehjänä? Siis tuoliin. Tuoli roikkuu kaulassa. No niin. Oi Jeesus. Joo, aikamoinen. Sitten tämä toinen oli kans hauska. Potkaistessani ilmaa lensin perseelleni. Tämä oli onneksi humoristinen räkleskua-esitys, mihin sain sen ikään kuin kirjoitettua sisään. Mutta sattui niin perkeleesti, jonka toki huomasin vasta jälkikäteen. Se oli ihan klassinen slapstick-hetki, jonka muistan hidastettuna. Tukijalan kenkä lähti liukumaan eteenpäin ja vauhti oli kova. Voi ei. Voi ei. No ja just semmoisia tilanteita, joissa myös tulee niinku, siis katsojana se, että oliko tämän tarkoitus tapahtua vai satuttiko toi itsensä. Niin Koska... silleen, että osaan, että wow, vitsi se oli hyvä, kun se teki silleen. Joo. Ja sitten silleen, että se oli täys vahinko ja nyt mulla on tyyliin murtunut häntelu muistona. Mikä Joo. ei liittynyt tähän, että ei ole näin, mutta varmasti on kyllä tuntunut aika mukavasti. Joo, ja sitten se on taas just noissa tilanteissa, kun sun täytyy kuitenkin sillä sekunnilla paikata se. Että mä näin tuolla oppilaitoksella niin yhden näyttötyön, jossa proppi hajosi kesken esityksen. Niin. Ja se hajosi semmoisella tavalla, että siinä oli semmoinen tarjoiluvaunu, jossa oli hirveästi lasipulloja. Siitä irtosi sitä tarjoiluvaunusta yksi pyörä, se tarjoiluvaunu oli täynnä lasipulloja, ja ne lasipullot lentää siihen lattialle. Ja siinä me sitten katsotaan, siis mä tunsin tämän taiteilijan, jonka näyttötyötä mä siinä katson, ja mä olin silleen, että onko toi Juman kautta harjoitellut tämmöisen nerokkaan tuokion tähän, Joo. vai onko tämä nyt niinku oikeasti vaan se, Niin. että tämä proppi petti, ja sitten käy ilmi, että proppi petti, mutta me oltiin kyllä kaikki vähän aikaa semmoisessa niinku täysin pysähtyneessä tilassa taiteilijan mukaan lukien, että no, Niin, nyt kävi näin, Niin. ja sitten eteenpäin. Joo, niinpä. Mutta siinä alkaa aina jännittää sen toisen puolesta, että joko tämä on todella hienosti orkesteroitu, tai sitten tässä ei pitänyt käydä näin, ja, Niin, ja sitten kyllä. toivoo parasta, että kukaan ei ole telonut itteensä. Jep. Joo. Melkoisia seikkailuja. Joo. Sitten siirrytään seuraavaan henkilöön. Wicked Violetta on lähettänyt meille tämmöisen tarinan, että kävelin korkokengillä sulavasti, kunnes toinen kenkä vain jäi matkalle. Irtosi jalasta. En kaatunut, mutta otin sellaisen tömps-askeleen ja suunta vähän vaihtui, kun tasapaino hippasen heitti. Kun tarkoitus oli askeltaa kauniisti lavan reunalta toiselle. Sitten olikin pakko improta toisen kengän riisunta siihen kohtaan, sillä yhdellä korolla tallustelu ei oikein sopinut tyyliin. Jännä. Joo, kyllä. Tämä kuulostaa kyllä siltä, että siinä kohtaa on kaikki improvisaatiotyökalut otettu käyttöön ja Kyllä. satalasissa. Kyllä. Toi on kyllä paha, koska kenkä on just semmoinen, että kun sulla on niitä se kaksi, niin kun se toinen lähtee, niin sille, jaha, no niin, no. Kyllä, joo.
Ei ole onneksi ikinä itsellä tapahtunut mitään sellaista, että korko olisi katkennut tai jotain, koska siinä tilanteessa se on myöskin sitten aika kuumottava, kun sä oot yhtäkkiä silleen, että mulla on niinku teoriasta ja kenkä jalassa, mutta käytännössä tätä ei voi nyt käyttää. Että... Mutta joo, kyllä ja sitten tuossa on kanssa se, että jos ei sitä hiffaa tarpeeksi nopeasti, niin sitten sä oot yhtäkkiä silleen, niin kuin, että meneekö tässä nyt nilkka seuraavaksi. Niin, ja sitten mä voin kuvitella, että tässä askella elegantisti näin. Jaha, suunta vaihtui. Okei. Miksi se vaihtui? Sitten mulla ei ole toista kenkää. Dramaattinen hetki, jos tulee sille eteerisenä sisään ja sitten yhtäkkiä tuleekin sille vähän vähemmän eteerisenä ja enemmän vuorenpeikkona se seuraava siirtymä. Jep, joo. Ai vitsi, mahtavaa. Okei, sitten seuraava. Paddy Bellevue. Mulle tapahtui moka, kun esitin erästä numeroani vasta toista kertaa. Eka kerta oli onnistunut, enkä osannut aavistaa kommellusta. Korsetin vetoketjussa vetimenä ollut ketju jumittui siihen vetskariin. Biisi ehti loppua ja mä olin jumissa puoliksi avoimessa korsetissa. Lavalta poistuttuani siellä oli odottamassa omaa vuoroaan eräs Stella Polaire. Huppista keikka. Niminen ihanuus, jonka avulla korsetti hups heijaa saatiinkin auki. Hän sanoi, että no niin, mene takaisin lavalle, mutta epäröin. Juontajakin oli siellä jo höpöttelemässä. Päätin kuitenkin, että hitot, ja astuin takaisin valoihin juontajan taakse. Tuli kyllä hyvä fiilis, kun sain yleisöltäkin siinä kohtaa vielä isot uploadit ja jälkikäteen kommenttia, että hyvin hoidettu tilanne. Että kiitos vaan kannustuksesta Stellalle. Ai hitto, mä muistan tämän. Joo, etäisesti. Siis tietysti mä muistan vaan sen hetken, kun mä oon nähnyt, että toinen on siellä ja sitten tulee ja sitten mä olin no niin ja takaisin vaan, että emme me tähän pysähdy. Joo, voi sentään. Tästä on hetki aikaa. Mutta ja tuossa on nyt taas sitten tämä, että niin kuin lisäjaksojen sarjassa kun jotain tällaista tapahtuu, niin sitten kollegoiden avulla yleensä. Että onhan näitäkin justiin, että pikapilla on siis sakset kädessä siltä varalta, että korsetin nyöri ei aukea tai jotain, että tullaan sinne niin kuin ja kirjaimellisesti katkaistaan piuha, että saadaan asu pois. Mutta ei siinä auta muu kuin mennä niin sanotusti tuulta päin. No, oi ihana. Stella on hyödyllinen toisina. On. No niin. Sitten meillä on tullut pitempi tarina taiteilijalta nimeltä Miss Jenny Sparkley. On tullut siihen tulokseen, että yhteen mun esiintymisasuun kuuluvat rintsikat on kirotut. Mä veikkaan, että meillä monella on muuten semmoisia vaatekappaleita. Kirottu asukappale voi olla, joo. Olen päättänyt, ettei sitä numeroa nähdä ennen kuin olen uusinut tuon osan asusta. Vaikka olen treenannut numeroa kymmeniä tai satoja kertoja, ei treeneissä käy ikinä mitään, vaan aina lavalla. Ekalla kerralla oli ihan pieni moka, kun ei vaan meinanneet suostua aukeamaan. Seuraava kommellus oli, kun ne tarttui verkkosukkahousuihin pois heitettäessä. Joo. Kolmas ja katastrofaalisin oli, kun olin selin yleisöön ja aloin riisua niitä. Ihmettelin, että miten toinen rinta yrittää lähteä mukaan, kun vein rintsikoita kauemmas. Sitten tajusin tasselin olevan koukustaan kiinni vuorikankaassa. Siinä oli sitten parisen sekuntia aikaa tehdä päätös. Jättääkö rintsikat roikkumaan tasselista, kun käännyin yleisöä kohti, vai repäistäkö se vaan irti toivoen, että tasseliteippi pitää, ai saakeli, enkä joudu kääntymään yleisöön yhden tasselin voimin. Pitihän se teippi ja loppuhuipennus hyvin, joten kaikki hyvin. Mutta rintsikat pysykööt poissa lavalta ja numero odotustilassa, kunnes on uudet liivit. Joo. Tämä on kyllä, tässä on myös nähtävissä semmoinen kaari, että se on ensin pikkujuttu, sitten vähän isompi, sitten vielä vähän isompi. Että jos hän menisi vielä niille lavalle, niin mitä sitten tapahtuisi? Varmaan syttyisi palamaan rintaliivit kesken kaiken silleen spontaanisti. No niin, nyt loppuu. Kyllä, nimenomaan, että nyt loppuu se riisuminen. Kerta kaikkiaan. Joo, ja siis on muutaman kerran nähnyt kyllä, että jää asuosa kiinni toiseen ja sitten se asuosa. Mullakin taitaa olla siis, mulla on varmaan itse asiassa yksi numero jossain videoituna, tämä on korona-ajalta, jossa mulla roikkuu yhden hameen helmasta koko esityksen ajan peruukkisukka, joka oli tarttunut sinne. Ja sitten mä katsoin sen videon jälkeen, tämä on siis lähetetty tämmöiseen videoiltamaan tämä esitys, koska siinä videoiltamassa oli tälleen, että ne oli ennalta taltioituja ne esitykset, eikä silleen niin kuin striimattuja, mitä me myös tehtiin. Niin sitten mä katsoin sen videon jälkeen, että mikä helkkarin lussu tuolla mun alushameilma, siellä se peruukkisukka iloisesti pyöri mukana. Mä en tietenkään voinut katsoa mitään muuta kuin sitä saakelin peruukkisukkaa. Toivon, että muut ihmiset on katsonut sitä esityssisältöä noin muuten, mutta joo, muistelen, että mä oon nähnyt aikaisemminkin tämmöisiä tilanteita muutaman kerran, jossa yhtäkkiä se asu on päättänyt, että mä en lähde mihinkään, että ai sä riisut mut, mutta mä jäänkin tänne ovelasti. Varsinkin verkkosukkahousu on semmoinen, että sinne jää kaikki. Joo, siihen todella moni asia haluaa jäädä. Kyllä, ja rintaliivit on muutakin semmoiset, että ne nakataan välillä lennokkaasti, että kertaalla yksi esiintyjä muistaakseni, olisiko tämä ollut klubilla, niin nakkas rintaliivinsä sillä lailla korkeuksiin
että ne meni sinne, Sinne kattoon. sinne valo jonkun rigin päälle joo. kiinni tarttu. Mä en muista, että mihin se tarttu. Ei onneksi lamppuun vissiin, mutta johonkin semmoiseen, tiedätkö, niin kuin trussiin tai johonkin, mihin Niinpä. lamppu on kiinnitetty. Ja siellä me sitten katseltiin, että no niin, ne on nyt sitten siellä loppuillan, että katsomme luovasti, että kun keikka on ohi, että millä tikapuulla ne haetaan sieltä. Joo. Mutta ne meni tosiaan sinne ja pysyi. Oi vitsit, huikeeta. Okei, sitten Rosie Rhyme kirjoitti meille, että ihan lavalle asti en päässytkään, kun osa esiintymisasusta jäi kotiin Tampereelle. Lopulta soitettiin kaikki Pietarsaaren ihmiset läpi ja ihana Luna Sage luovutti huopahattuunsa, kun oli tulossa kattoon. Ei kissankarvat haitannut yhtään piiskaamista. Hänellä on siis tämmöinen cowboy-numero. Joo, ja niin hän on. oli sen cowboy-hatun jättänyt vahingossa kotiin. Juu. Niin sitten piti saada joku hattu tilalle. Ja kissankarvainen huopahattu sitten ajoi tämän asian ja ilmeisesti hyvin meni show. Ja Virkaa tekevä hattu löytyi. Joo, toi on kyllä. Sitten on muutamia sellaisia tarinoita ollut, että joissa niin kuin matkalaukut on kadonnut. Mä Joo. muistelen, että on kuullut tämmöisiä, että tiedätkö, esiintyjä on tullut ulkomailta ja yhtäkkiä matkatavarat häviää. Ja sitten muistelen, että Olivia Ruuson esimerkiksi omista joo, niin kuin siis meillä oli, arsenaaleistaan. itse asiassa tämä oli tämä ulkkari, mun luona yötä silloin oli Horror and Tea Show, Joo. niin hänen matkalaukkunsa jäi matkalle ja Joo. siinä sitten aamutuimaan soiteltiin lentokentälle, että ei siellä sattuisi olemaan tämmöistä matkalaukkoa, mutta ei sitten saatu sitä. Mutta sitten tosiaan Olivia hoisi sillä lailla, että mä en muista kuinka monelta esiintyjältä siitä haalittiin kasaan samankaltaiset kappaleet siihen, niin hän pääsi lavalle ja esiintymään ja Joo. veti todella hyvin ja ei ollut silleen, mutta yhteisössä on voimaa, täytyy sanoa. Kyllä. Ja sitten myöskin siis siinä, että tässä näkee sen, että se esiintyjä tietää, mitä hän on tekemässä, niin jos vaatekappaleet on tarpeeksi pitkälti linjassa, niin kyllä sieltä jonkunlainen teos saadaan aikaiseksi, vaikkei se nyt olisi originaalin kanssa identtinen. Muistan myös, että Betty Blackheart on kertonut, olisiko ne ollut Tukholmassa. Fred Dogensteinin kanssa tai jossakin muualla, jossa tämmöinen niin kuin tilanne sattui, että matkalaukku oli hävinnyt matkan aikana. Ja sitten he tietysti saiko he lentoyhtiöltä tämmöiset niin kuin hätävarjelu, liiottelu, selviytymispäkit, joissa on tyyli joku teepaita ja hammasharja ja jotakin tämmöistä, että selviää niin sanotusti yön yli. Niin nämä oli siis saakeli hotellihuoneessa rakentaneet näistä välineistä korvaavan numeron. Että jos matkalaukut eivät tule, kyllä, jos matkalaukut eivät tule, niin nämä taiteilijat ottavat ja menevät niin kuin näissä hätävarjelu, liiottelu, hammasharjaa ja teepaita kampeissansa ja esittävät aivan ennennäkemättömän spektaakkelin yleisölle. Siis mulla meni kylmät väreet. Joo. Oi, toi on level pro. Se on todella level pro. Ja mä muistan, kun Betty kertoi tämän tarinan ja se matkalaukku sitten saapui, niin hän sanoi, että se oli itse asiassa vähän sääli, että ne kampeet tuli perille, koska sitten tätä spektaakkelia ei koskaan nähty. Voi ei. Jonka he oli todella siellä harjoitelleet siellä hotellihuoneessa. Tämä oli taas silleen niin kuin nextille levelille. Että, Todellakin. että okei, jos mun täytyy nyt sitten kerta kaikkiaan kiskasta tämä kaikki niin sanotusti Stetsonista, niin minähän kiskasen, että tämä on niin sanotusti goals. Niin. Taiteilun goals. Joo. Sitten seuraavaksi Sissy Blacklace on laittanut meille tämmöisen storin. Asioita, mitä ei ollut tarkoitus riisua lavalla. Silmämunassa lepattava piilolinssi. Karmivassa karnevaalissa, joka on muutenkin kenttäreissu. Kyllä. Kun mulla oli nallepuku ja mustat piilarit. Onneksi olin takarivissä. Sai hetken odottaa, että ehti huitaista sen pois. Onneksi meni smoothisti. Joo, toi on siis Vermilion Dames ryhmän semmoinen kauhunumero, missä on niinku tavallaan lapsen leluja. Joo. Ja hän oli sen alle, sen takia hän puhui, että hän oli takarivissä, niin siinä oli muutama muukin joku lelu sitten, niin toi on kyllä, joo. Tommoset kuumottaa mua niinku eniten, että mulla ei ole piilolinssejä ja mä en tiedä, onko mun koskaan mahdollista. Mä en ole elässä, mä oon kerran yrittänyt saada semmoiset värilliset piilolinssit päähän, mutta mulla ja mun silmillä on joku huono yhteys, koska siitä ei tullut mitään. Mä en olekaan ikinä. Joo, mua jotenkin. Ja siis se, että voi olla, että sikäli mikäli tämä näkö tästä vielä heikkenee, koska ikänäkö, niin se tulee kyseeseen, koska esiintyessä kuitenkaan ei voi, siis juontaessa mä voin olla silmälasit päässä, vaikka se välillä onkin vähän viheliäistä, kun ne heijastelee, mutta sitten niin kuin veivatessa se on vähän hankalampi, että jos tulee semmoinen tilanne, että ihan oikeasti ei niin kuin näe enää eteensä ilman, niin se on se, mikä mua kyllä kuumottaa eniten, että yhtäkkiä saa toisesta silmästä, koska sitten kun menee muutenkin, mulla on huono hämärä näkö ensinnäkin, että jos mut laittaa hämärään, niin mä oon ihan purjeessa. Ja sitten jos siinä on vielä se, että toisesta silmästä lähtee syvyysnäkö sille, että on niin kuin utusta, niin mä en tiedä, mä päädyn jo eturiviläisten syliin siinä kohtaa todennäköisesti. Just näin. Joo.
Ja se on sellainen niin kuin moka, jota toivon välttämäni, että putoaa jonkun niskaan sieltä lavalta. Koska... Tästä päästäänkin hyvällä aasinsillalla seuraavaan. No niin, annahan tulla. Koska siis täytyy sanoa, että Armi kun lähetti tämän ensin lyhyellä otsakkeella, niin repesin. Mutta toki siis tämä on niinku, sitten kun luin tarkemmin, niin ei todellakaan naurattanut enää. Mutta Armi von Web laittoi tämmöisen tarinan, että tipuin lavalta korsetti päässä. Jesus Christ. Oli onneksi sirkusporukkaa eturivissä, niin nappasivat mut kiinni, eikä niskat mennyt. Pomppasin takaisin lavalle ja vedin numeron loppuun. Päkkärillä huomasin, että nilkka nyrjätti pahasti, mutta tein tietenkin toisen numeron siihen perään. En enää haaverin jälkeen palaisi lavalle nykyään, mutta tästä on aikaa ja adrenaliini ja vastuuntunto ohjasi silloin liikaa. Mut kannettiin sitten keikan jälkeen sylissä hotellihuoneeseen, mikä oli bonus. Kompression ilkkaan ja koholle ja sitten lekuriin, kun pääsin kotiin. Olisi voinut käydä ihan helvetin huonosti, mutta oli onnea matkassa. Opin siitä, että teen aina lavatsekin, jotta tiedän lavan mitat, etenkin jos on päätä peittävä ja näköä haittaava puvustus. Joo, ne on siis päätä peittävät ja näköä haittavat puvustukset on usein supermakeita, mutta niissä on siis kyllä itselläkin, mulla on yhdessä numerossa 2 eri aurinkolasit ja ne on sentään vaan aurinkolasit. Niin jo niiden kanssa, jos siinä yhdessä kohtaa, tämä on tämä mun pinkki vulva-spektaakkeli, niin kummatkin niistä aurinkolaseista on sellaiset, että haittaa tietysti sitä näkemistä siellä. Niin sitten jos yrittää mennä lavalta yleisöön, mitä aina siinä numerossa haluaa tehdä yhdessä kohtaa, niin se on vähän sellainen, niin kuin tiedätkö, että no niin, lisäksi sarjassamme, että kuinka käypi tänään ja käykö huonosti. Joo, mä muistelen, että olisiko Kiki Hawaiikin kertaalleen tullut lavalta alas takavuosina semmoisella tavalla, että siitä seurasi ambulanssireissu. Että ne on kyllä, ne tsekit on siis, ja siis kun se voi tapahtua siis ihan sillä lailla vaan, että yhtäkkiä niin kuin astut harhaan. Että sen ei tarvitse olla edes niin, että päätä peittää. Just niin, joo. Siinä tarvii niin kuin aina sitten lavatsekkien yhteydessä katsoa aika tarkkaan, että jos on vähänkään silleen menoa ja meininkiä, että kukaan ei tule sieltä ukeammin alas. Onneksi ei käynyt pahemmin, koska todellakin ei voi tietää, että missä kulmassa. Ei se tarvitse olla iso pudotus, kun tuut oikeassa kulmassa, niin sattuu pahasti. Ei todellakaan, se ei tarvitse olla mitään korkealtakaan tulla, kun tulet tarpeeksi tömähtää. Sitten Miss Whoop-de-Doo ystäväisemme lähetti meille tämmöisen 2 lyhyen tarinan kokemuskimaran, joista ensimmäinen menee näin. No, tämä eräs keissi, kun unohdin tärkeän vaatekappaleen suluissa viitta kotiin ja keikan vedin kollegan nahkatakilla esityksessä sen viitan sijaan. Okei, no niin, siinä vähän tunnelma sitten ehkä muuttui. Niin, kun miettii viitta, nahkatakki, siinä on vähän eri. Kyllä, viva, mutta on. No. Se niin kuin temaattisesti saattaa vaikuttaa siihen, että mikä on katsojakokemus, mutta siis päällimmäisen kerroksen niin kuin peittävyysastehan siinä sitten tietysti taas toimii. Joo. Kyllä. Ja Tampere-talon uuden numeron ensi-illassa vetäisin vahingossa avustamassa ollutta pick-upia dunkkuun. Mun tekisi mieli esittää jatkokysymyksiä. Sekä Miss Whoop-de-Doolle että pick-upille, että mikä oli tilanne? Oliko tässä niinku vaatekappale lähdössä ja sillä lärväytti toista vai Olisiko se ollut, mä muistan, hänellä oli se kukkanumero, missä on sellaiset valtavat terälehdet, minkä alta hän tulee. Olisiko se mun mielestä siinä alussa pick-up on auttamassa jotenkin? Joo. Tai en ole varma, mutta jotenkin ehkä voisiko se liittyä niin sitten, että käsi tulee sieltä ja sitten siinä on pieni pick-up parka tiellä. Siinähän siis on itse kukin tiellä siinä kohtaa, kun ruvetaan burleskia tekemään, että siinä on sekä glamour että kollegat vaan tiellä. Mutta joo, mä oon mättässyt takavuosina Polairen aikana kertaalleen, kun meillä oli semmoinen numero, jossa me oltiin kaikki vähän silleen, me oltiin niinku, tää oli tämmönen cheerleader-numero, joka johon liittyi siis zombit tai tämmöinen kuolleesta herättämistematiikka ja kaikkea tällaista. Ja me oltiin niin kuin Miskatonic University ja ne, jotka tietää kirjailijan, johon tämä liittyy ja sen sellaiset jutut, niin heti saa kiinni siitä, että mikä on homman nimi, Lovecraftiaaninen tunnelma. Mutta siinä siis tehtiin semmoinen koreografia, jonka mä olin suunnitellut. Voi vitsi, mä suunnittelin sitä paljon. Mulla on edelleen varmaan jossain ne muistiinpanot, jossa meidän paikanvaihdot on piirretty semmoisina kaavakuvioina. Niin siellä kertaalleen muistaakseni mättäsin Miss Lunatrixia jotenkin silleen niin kuin oikasteessani käpälää. En kauhean lujaa, mutta silleen, että mä tajusin, että no nyt tuli tuntuma. Koska sitten kun piti olla silleen, siis lavalla silleen, tiedätkö, niin kuin sen näköisenä, että en ole läsnä.
siinä ei myöskään kattonut hirveästi sivuillensa. Niin. Sit se ei ollut kuin sen vähäsen se paikka siirtynyt. Mä en tiedä, oliko minä liian takana vai hän vähän liian edessä, mutta lopputulos oli se, että joku sai osuman. No ei. Mutta sen jälkeen en ole kyllä muistaakseni tinttassut ketään. Kertokaa, jos on tinttassut teitä, en siis muista. Että saa lähettää palautetta ja Stella tinttas on 2011. Niin. Yes. Okei, sitten eräs kollega kertoo näin. Tällainen tuli mieleen. Kyseessä yksityiskeikka yhdessä tapahtumassa. Olen ainut burleski-esiintyjä ja tässä hetkessä myös päkkärillä yksin. Se on kuumottavin muuten kuin ainoa burleski-esiintyjä. Oli tapahtuma mikä tahansa, niin se on jo jännä. Joo. Kuulen, että mua aletaan juontaan sisään ja tajuun, etten pyytänyt ketään avaan mulle sitä päkkärin ovea, joka johtaa muutaman rappusen saattelevana suoraan esiintymistilaan. Kyseisen numeron tunnelma etenkin alkuun on tosi dramaattinen ja hidas. Lisäksi mulla on kasvot kokonaan peittävä päähinne, joka sumentaa noin 50% näkökyvystä. Mutta ei voi enää mitään. Täytyy vaan avata ja sulkea se ovi itse. Oi Jeesus. Mun esittely alkaa olla loppusuoralla ja valmistaudun poistumaan huoneesta, niin kappas. Mun sormet on kiinni toisissaan. Mitä? Mulla on hanskoissa pitkät tekokynnet ja niiden päissä helminauhat. Ja nämä helminauhat on kietoutunut toistensa ympärille. Kuulen, että esittely on tullut päätökseen ja mun nimi kuulutetaan, joten riuhtaisen hanskat fanerilleen. En siinä hetkessä tiedä, repeytykö kaikki helmet vai ei, mutta avaan sen oven, kun musa alkaa ja liun muina muijina yleisön läpi lavalle. Ja on toisaalta iloinen, että ne kasvot onkin nyt peitetty, niin kerkeen kasata itteni. Oi Jeesus. Kaikki menee hyvin, kunnes numeron loppupuolella ihmettelen mielessäni, miten tunnen toisen viuhkon välillä kummallisissa paikoissa. Viuhkottelen meneen ihan kuin kaikki olisi normaalisti, mutta kun pääsen päkkärille takas, huomaan, että toinen viuhka on hajonnut ja melkein puolet niistä kepukoista vaan roikkuu siiman varassa. Kaikesta tästä huolimatta jäi hyvä fiilis illasta ja mut buukannut tyyppi ei edes huomannut tätä viuhka-asiaa, vaan kiitti vaan ja oli halukas buukkaan mut toistamiseen, jos joskus repertuaarista löytyy toinen heille sopiva numero. Se oli tapahtumarikas. Joo. Ja silleen niin kuin kaikki kerralla. Kaikki kerralla. Kerää koko sarja. Kerää koko sarja. Kädet on kiinni toisissaan. Niin. Mun kyllä tähän mennessä semmoinen, niin kuin, että... Ensinnäkin sä et näe mitään, sun pitää avata ovi ja sulkea se. Sun pitää päästä portaat ylös sinne esiintymistilaan. Sun sormet tarrautuu toisiinkin. Niin kuin mitä? Ja sitten vielä viuhka hajoaa. Mä voin kuvitella sen pakokaavun siinä hetkessä silleen, niin kuin, että nyt mä en tiedä niin kuin liian monta liikkuvaa osaa, mitä nyt tehdään. Niin kauhea. Huheja. Ja sitten taas jälleen kerran tämä tämmöinen näkökentän peittävä päähän siinä, että sä et niin pääse edes käsiksi siihen ongelmaan kauhean helposti. Huhejakaan. No on kyllä jänniä noi tommoset, tai siis esiintymisvälineistö, joka mulla käykkäsi yksi viuhka tuossa ihan vasta harjoituksissa onneksi vasta, että nyt mä voin yrittää jotenkin keksiä, että miten se korjataan, mutta se kun siinä kohtaa, kun sä tajuat sen, että tämä ei nyt niinku pysy enää kasassa. Niin. Että nyt se aikoo niinku kipata kokonaan tämä koko esine itsensä sellaiseen pisteeseen, että sitä ei voi käyttää. Niin kuin siinä kohtaa lavalla niinku ainoa vaihtoehto on joko olla silleen, että roikkuu siinä niinku viimeisillä voimillansa tai sitten jotenkin heittää se seinään. Alright. Sitten Ansa Ikoni on lähettänyt meille pidemmän puoleisen historiikin. Itselläni ei ole vielä lavalla tapahtunut kovinkaan suuria mokia. Tosin kenkäni meni rikki läpimenoissa, koska kaaduin portaissa, ai saakeli. Ja oli saatava kenkä pysymään jalassa, joten kenkä teipattiin mustalla jesarilla kiinni jalkaan. No nyt on liveroolipelimeininki. Aina kun on Jeesus-teippiä, niin asia voidaan korjata. Joo. Tämäkään alla oleva sattumus ei ehtinyt mokaksi asti, mutta jos yövartija ei olisi tehnyt peruskierrostaan, olisin varmasti myöhästynyt esityksestäni tai tehnyt upean entreen kävelemällä melki alasti Eerikin katua pitkin. Mitä? Joo, emme tiedä. Elimme vuotta 2016 ja pääsin esiintymään Rakkautta ja anarkiaa tapahtumaan Dubrovnikin klubille, jossa näytettiin ensin elokuvaa League of Exotic Dancers ja lopuksi oli burleskiesityksiä. Mä muistan tämän illan. Päkkäritilathan ovat yleisesti surkuhupaisia paikkoja, kyllä, ja tälläkin kertaa ainut peili oli hississä. Olin juuri stringeissäni asettamassa tasseleita kiinni, kun tämä kuuluisa joku, jonka piti pitää ovea auki, lähtikin ja hissin ovi sulkeutui. Saman tien hissi lähti kulkemaan alaspäin. Ei! Menin ihan paniikkiin ja ekalla kerralla kun ovi aukesi, olin jossain kellarissa.
Apua! Myös kauhuelokuvat, jotka alkavat. Todellakin, joo. En uskaltanut astua hissistä pois, koska en tiennyt pääsisinkö enää takaisin hissiin, kun ei ollut kulkulätkää. Edessäni oli toki exit-portaat, mutta ajatus siitä, että joutuisin puolialastomana mahdollisesti jollekin sisäpihalle tai kadulle talvisena iltana ei ensimmäisenä houkutellut. Apua. En myöskään muistanut, missä kerroksessa itse bäkkäri oli. Sitten hissi lähti taas liikkeelle ja seuraavan kerran, kun ovi aukesi edessäni, oli vartija. Tadaa! Kiitos. Hänen ilmeensä oli varsin yllättynyt. Noustuaan hissiin häveleisyyttään hän kääntyi seinään päin. Selitin hihitellen, että hissi kaappasi minut ja olen eksynyt. Hissiajelun ajan yritin täyttää vaivaantunutta hiljaisuutta höpöttelemällä. Ei mulle näin aiemmin ole sattunut ja niin edelleen. Vaivaantunut ja totinen vartija vei minut oikeaan kerrokseen ja show pääsi alkamaan. Kiitokset siis sille sankarimaiselle yövartijalle, joka pelasti puolialastoman neidon hädästä vihulaisen hissin kynsistä. Voiko tuosta sanoa enää puolialaston? Ei. Stringit ja tasselit. Joo. Ai, hyvä ja siis tämä tilanne, että hissi lähtee liikenteeseen ja sit sä oot yhtäkkiä silleen joku kellarin oven Niin kanssa. kellari silleen, että pidän kiinni vaan jostain kaavasta. En varmaan lähde ulos täältä. Joo. Ei. Joo, mulle tulee tästä tarinasta elävästi mieleen kaikki ne tilanteet, kun teidän pelitiisiä, kun on vuosia järjestetty, niin kaikki niin sanottu vakiohenkilökuntahan tietää, että jos sinne takahuoneeseen tulee niinä iltoina, niin siellä todennäköisesti on aika paljon paljasta pintaa. Mutta sitten siinä kohtaa, kun siellä on ollut uudempia työntekijöitä, joita ei ole välttämättä aikaisemmin nähnyt, niin ne ilmeet on toisinaan, kun ihmiset yrittää olla korrekteja samanaikaisesti, kun ne selkeästi on silleen, että no nyt tuli kyllä niin kuin, nähtyä enemmän kuin I bargained for it. Että se on mielenkiintoinen, kun me ollaan siellä kaikki silleen niin kuin aivan, tiedätkö, niin kuin, että ei tervetuloa, vaan meillä on täällä hauskaa ja pelejä. Niin, ei me edes tajuta, että ei. ollaan niin kuin alasti siinä, kun joku tulee, Ei. kunnes me nähdään hänen ilmeensä. Että okei, no niin, tää oli eka kerta. Joo. Kyllä, koska se on semmoinen ihan ilahduttava se semmoinen, niin kuin, en tiedä mihin katsoisin ja niin kuin, että ollaanko nyt vaivautuneita ja sitten tietysti tässä kohtaa, kun ihmiset on niin kuin nuorempia, joita siellä on töissä, niin siinä tulee myös vähän semmoinen, että ai kauhea, tulikohan tuolla nyt jotenkin kauhea semmoinen olo, että se käveli tänne sisään ja täti oli täällä munasillaan ja mitäs nyt tehdään, että se on kyllä, moi sentään, mutta onneksi oli sankarillinen vartija, joka... Tässä oli kyllä jännittävä seikkailu, voi hyvänen aika. Huhhuh. Joita takahuonetilat voi olla jänniä, osa 15, että joo, jep. On, erinäisissä tiloissa on vaihdettu vaatteita. Oi hyvänen aika, on. Okei. Sitten seuraava tarina. Olen esiintynyt vuodesta 2019 taiteilijan nimellä Sweet Liquor Jackie. Burleskia, dragleskia ja dragia. Yksi hahmoistani on Jack Sparrow ja kaikki mokat on sattuneet sille. Kerran läpimenoissa omalla vuorollani kävin numeroa läpi ja loppuosan musiikissa tuli kummallinen fiba, kun kaikki kappaleen lyriikat eivät kuuluneet. Laulun sanat on oleellinen osa kyseistä numeroa ja itse menin aivan hämilleni, että mitä nyt tapahtuu. Onneksi oli läpimeno eikä varsinainen show, en tiedä olisinko osannut kuulisti pelastaa tämmöisen yllätyksen. Ääniteknikko vaihteli vähän piuhojen paikkaa ja saatiin musat kuntoon. Myöhemmin samaisessa tapahtumassa, kun olin esitykseni kanssa lavalla, tuli propin ja vaatteen kanssa haasteita. Numeron loppupuolella on tarkoitus riisua takki. Takin hihansuun taitteessa piilossa on nahkainen ranteeseen sopiva pikku kotelo pienelle rommipullolle, jonka olin laittanut liian tiukalle. Sain takin puoliksi pois päältä, mutta tiukan remmin takia toinen hiha ei lähtenytkään kädestä irti. Voi ei. Enkä saanut remmin solkea auki, että se olisi löystynyt. Taas pieni hämmennys, mutta jatkoin kuitenkin jokseenkin kunnialla loppuun toisessa kädessä mukana roikkuva päällystakki. Ja viimeisenä mukana on kerran takahuoneessa ennen lavalle menoa liimattu perukkiliimalla Sparrown kengänpohjaa kiinni, kun en ollut muistanut sitä aiemmin korjata. Jackille sattuu ja tapahtuu, kuten hahmolle varmaan kuuluukin. Joo, viimeisellä hetkellä korjatut välineet on kanssa just semmoinen omanlaisensa saaga. Että se on hyvin jännittävä se ilmiö, siis myös nämä kirotut rintaliivit, jotka tuolla aiemmin tuli mainittua. Niin. Siinä kohtaa, kun sä oot sen vermeen kanssa ollut monesti keikalla ja todennut joka kerta, että tämä nyt niinku, tai se hajoaa siellä ja sä oot silleen, että ensi kerralla ennen keikkaa muistan korjata tämän. Ja muistatko, et ikinä? Niin, ei. Siis se on niinku uskomatonta, että sä oot niinku sit siellä silleen, että ai niin, mun piti itse asiassa korjata tämä asia. Se oli, mikä mun piti tehdä. Kyllä. Ja
sit sä oot siellä keikkapaikalla ja toteat, että no toivotaan, että se vielä kerran pitää sen tuokion, joka sen täytyy kestää. Jep. Yes. Lala Lamont on lähettänyt meille 2 storia. Korsetti hajosi 2 eri numerosta 2 peräkkäisellä keikalla. Ne siis posahti vetskarista auki, ja voin sanoa, että ekalla kerralla mun ajatus oli, että jaahas, tällaista tällä kertaa. Mutta toisella kerralla kyllä vähän sielu irtaantui ruumiista. Siinä sitten tissit tiskissä 2/3 esityksestä, ja osa yleisöstä ei edes tajunnut, ettei se kuulunut asiaan. No näinhän se usein menee, ettei Niin, se välttämättä. kyllä. Mutta se on kyllä jännä, kun tajuaa, että sä oot niinku etupeltoon tehnyt jonkun ison riviilin, ja sit sä oot silleen, että no niin, nyt täytyisi täyttää tää loppu. Mitäs sit näytetään, Niin. kun kaikki on jo näytetty? Mitäs sitten riisutaan? Onneksi korsetti oli sen verran joustava luiltaan, että sain käärittyä sen vyötärölle. Se oli siis paukahtanut auki niin, että korsetin alaosa jäi kiinni ja muuten se oli kokonaan auki. Se on ollut silleen silleen puoliksi päällä. Joo, ai vitsi. Missä kohtaa esiintyminen on myös kauhean riemullista, koska On. silleen mitenkäs nyt tässä sitten liikut. Toinen juttu oli sellainen, kun viuhka putosi kesken esityksen lattialle ja en päässyt tietenkään korsetissa kumartumaan ja noukkimaan sitä. Jouduin sitten menemään lattialle polvilleni sitä nostamaan ja samalla pyörittelin toista viuhkaa kädessäni. Niin, just näin. Joo, Tää on just apinat ja sirkustemput. No tämä. Niinku, ai vitsi. Kyllä, ja sitten se on myöskin pukemisvaiheessa aina välillä takahuoneessa, kun sä tajuat, että okei, nyt mä laitoin nämä vaatteet päälle, nyt mun pitäisi esimerkiksi laittaa just kenkäjalkaan tai jotain sellaista. Joo, mikä siinä onkin, että sä, jes, nyt kiristän tämän korsetin, menipä tosi hyvin, silleen, niin ne kengät. Niin, kyllä. Nyt en taivu keskivartalosta. Niin. Ja toinen on usein silloin, jos on joku päähine tai perukki tai joku muu, jonka kanssa yrittää niinku tetristellä, että mikä se on se paras vaihe laittaa se. Joo. Ja sit sä oot laittanut sen, niin sit sä tajuat, että ei helvetti, että mun täytyy tehdä vielä jotakin jossain suunnassa. Ja mä en näe tai mä en uskalla kauheasti lähteä kumartumaan, koska tää ottaa kiinni. Ai hyvänen aika. Joo, tämä on kyllä välineurheilua, tämä lajiharrastus. Sitä tää kyllä on. Ei liian helpoksi ei olla tehty elämäämme missään tapauksessa. Joo. Alright. Sitten Salty Licorice. Mulla on sattunut lähinnä jotain pikkujuttuja, kuten osa mun esityksen propeista pudonnut ennen aikojaan vaatteiden alta. Mutta yksi moka ja impro siihen teki mun Gates of Boston Mortem esitykseen mun lempparikohdan. Esityksessä menen yhdessä kohtaa polvilleni, missä mun on tarkoitus tosi hitaasti mennä vatsalleni lattialle. Toista kertaa, kun kyseistä teosta pääsin esittämään, niin lattia oli ihan saatanan liukas ja lähdin siinä polvillani ollessa palumaan alaspäin liian lujaa ja työsin käsilläni saadakseni itseni takaisin ylemmäs. Lähdinkin liukumaan taaksepäin ja näin syntyi polvilla liukumiskohta, joka on nykyään yksi mun lempparijuttu tehdä siinä numerossa. Eli onni onnettomuudessa. No niin. Okei, eli voimme rakentaa myös todella menestyneitä koreoita vahingossa. Niin siis, sitähän usein sanotaan, että moka on lahja, tai voi olla myös Kyllä, lahja. Joo, aika hyvä. Täytyykin ensi kerran, kun näkee tämän numeron, niin Kiinnittää huomiota, että kuinka hieno se onkaan se kohta siinä. Niin. Oi vitsi, mahtavaa. Kyllä, tämä oli siis semmoinen asia myös, joka itseltä, että mä niin tiedän tämän nähneeni tämän numeron, mutta nyt täytyy kyllä ehdottomasti pistää tämä ensi kerralla merkille. Joo, siinä on tämmöinen Jep. koreotekninen mokan kautta syntynyt tuokio. No niin, sitten Gracie Deja Vu on lähettänyt tämmöisen tarinan. Heti ekalla keikalla tein ihan rookie mistaken. Oli ryhmämme ensi-ilta ja jännityksellä valmistauduin monta tuntia peilin edessä tulevaan iltaan. Meikatessa kotona ajattelin, että meikkaan loppuun keikkapaikalla, koska aikaa siellä kumminkin soundcheckin jälkeen on. Keikkapaikalle tultaessa kumminkin jännitys kasvoi niin, että meni lähinnä täristessä ja pieniä ehostuksia tehdessä ja panikoidessa. Kuulostaa hyvin tutulta. Unohdin sen tärkeimmän, jonka olin viimeiseksi ajatellut, puuterin. En normaalisti käytä puuteria ollenkaan ja tämän unohdin kokonaan. Muistin tämän vasta esityksen jälkeen takahuoneessa. Tästä jäi muistoksi loistavat keikkakuvat, pun intended. Okei, eli hänellä on ollut siis oikein kunnon tämmöinen glow. Joo, se hohtanut kaikki mahdollinen, siis niin sanotusti piippuhyllylle asti. No niin. Joo, siis meikkiin liittyen mulla on myös yksi semmoinen, mä itse asiassa kerroin sen, mulla on semmoinen kestävän meikkiin workshop olemassa kanssa, niin sielläkin kerroin sen, että jossain mä en muista mikä tapahtuma se on ollut, mutta mun tää Icy Sphinx numero, minkä esitin tuolla ylioppilastalolla Tampereella. Joo. Niin sieltä mulla on semmosia muuten aivan mahtavia
niinku kuvia Joo. esityksestä, mutta mun meikki on siinä siis, mä oon käyttänyt semmoista niinku lämpöisen väristä kontouria. Joo. Ja se aina kannattaa käyttää kylmäsävystä, jos on hämärä tila tai paljon valoja. Joo. Koska se lämpöiset sävyt, ne näyttää todella läikikkäältä. Ja mun pitää kaivaa oikeasti jostain esiin se kuva, missä se näkyy. Et, siis mulla on ihan kuin mulla olisi jotain, en tiedä, jotain maksaläiskiä pahempaa niin kuin molemmin puolin poskia, koska se meikki, sen kontouri on niin läikikäs niissä rajuissa valoissa. No niin. Se oli jo hirveän. Ei se varmaan, mä luulen, kun mä liikun niin paljon ja tällä livennä sitä ei välttämättä niin kuin, Ei, mutta stillikuvassahan niin, tommoset sit saattaa... Niin, mutta en ole sen jälkeen sitten laittanut mitään lämpöisen sävystä ruskeaa naamaani lavalle. Joo. Ja näähän on kanssa vähän semmoisia juttuja, jotka silleen Siberia opettaa, että tässäkin Crazy Deja Vu sanoi, että hän ei normaalisti käytä puuteria, Niin. mutta se, että lavalla puuterin käyttäminen on niin kuin silleen kaikille välttämätöntä, että siis siinä kohtaa, kun ajatellaan, että ihmiset menee teattereissa lavalle, niin kaikille laitetaan teatteripuuteri, ettei ne kiillä siellä sinne piippuhyllylle asti, mutta se, että kun ajattelee, että no mulla on silleen sen takia, tiedätkö, kun on ikänsä katsonut, kun äiti on laittanut näyttämömeikkiä, niin siitä tulee tietysti joku perspektiivi siihen, että miten erilainen meikki on, kun sä teet sen silleen, että sä meet Työväen teatterin suurelle näyttämölle ja se pitää näkyä se naama kaikille. Versus se, että kun sä meet, tiedätkö, arkena jonnekin, jos meikkaat arkena. Niin se, että kaikki tämmöiset niin kuin meikkaamiseen liittyvät, että välillä kun katsoo vanhoja kuvia esimerkiksi itsestään, niin mä oon silleen, niin kuin, että onko mulla jotkut rajaukset silmissä vai mitä ihmettä on tapahtunut. Koska, siis, tai ylipäätään se, että mistään kontourista on ollut tietoakaan, kun ei ollut ikinä käyttänyt semmoisia. Että hyvä, kun osasi poskipunaa hätinä käyttää. Niin sitten siellä näyttää pikkusen semmoiselta, niin kuin olisi just lingonnut sut, semmoinen rumpukuivattu orava. Kuikuilee sieltä lavalta ja niin kuin mitään kasvonpiirteitä ei näy minne. Sitten jossain kohtaa, kun sitä oli tarpeeksi kauan katsonut ja harjoitellut ja oppinut myös sen, että mikä toimii ja mikä ei ja minkälaisia meikkejä sinne kannattaa laittaa, niin alkoi osata niin kuin piirtää tarpeeksi isolla pensselillä sen rajauksen, että se yltää tonne ohimolle saakka. Mutta kyllä ne ensimmäiset keikkakuvat on vähän sen näköisiä, että siinä on ollut siis lähinnä kevyt päivämeikki. Yrititkö vähän meikata? Kivasti laitoit pienen puuterin siihen ja pikkusen lilaa luomeen ja ei kun stagelle. Joo, et ei ne kyllä välttämättä aina ne ensimmäiset tässäkään suhteessa ollut silleen kaikkein tai sanotaan näin, että ne on ollut niitä opinkappaleita. Juuri näin. Yes. Sitten Willow Titt on lähettänyt tämmöisen tarinan. No, kerran olin lähettänyt väärän, lyhyemmän version mun esitysmusasta. Läpäreissä sit ihmettelin, että minkä takia mä oon näin myöhässä, kunnes tajusin, että voihan kökkö. Ei alettu enää biisin kanssa säätämään, joten bäkkärillä sit vaan treenailin esityksen sen 20 sekuntia lyhyemmäksi. Esitys meni ihan nappiin, mutta vähän ehkä jänskätteli. Tämän jälkeen on siirtänyt kaikki ylimääräiset biisiversiot kauas pois. No joo, toi on ihan hyvä systeemi myös se semmoinen selkeys noissa kaikissa. Joo, ja sitten siis eri kestoisia juttuja, niin ei niitä välttämättä silleen, meillä esimerkiksi Suomessa tapahtumissa sä voit yhtäkkiä tehdä oikeasti 10-minuuttisen numeron, mutta sitten kun on katsonut niinku ulkomaan hakuja ja muita, niin siellä näkyy aika usein niitä aikarajoitteita, että on se maks 5 minuuttia, maks 6 minuuttia, niin mulla on esimerkiksi siitä Pinkistä olemassa lyhyempi versio. Ja kun se normaalisti kestää 9 minuuttia ja se lyhennetty versio kestää niinku kestäisikö se 6, niin kyllä mulla on sen lyhyemmän kanssa, sekä vaikka silloinkin kun mä oon tiennyt, että mä esitän sen, niin mulla on sen kanssa välillä vähän semmoinen tuskatila, että mitä tässä nyt tapahtuu. Mutta en ole kyllä kertaakaan toistaiseksi, koputan puuta, oho, siitähän tuli rouhea soundi, niin lähettänyt väärää musaa, että aina on lähettänyt sen oikein pituisen, että sitä odotellessa. Niin. All right. Sitten on Susie Dynamite. Onhan sitä kaikenlaista. Tasselit on esim. Päättäneet kesäisin mun kehossa pysyä yhtä hyvin kuin torpedon lähtöjalustalla. Eli ensimmäisen vapautumisen hetken tullessa lennähtävät irti kuin vankilasta päässeet. Wii! Sitten alkuaikoina ihan tavalliset testatut ja treenatut rintsikat muuttuivat kesken esityksen purkumiksi, ja niitä ei saanut auki asiallisesti kahdellakaan kädellä, vaan venyivät ja vanuivat ympäri mun kroppaa sitä myöten, kun niitä koitin avata. Mutta siitäkin selvittiin. Suurin katastrofi oli viime syksynä se, kun eräässä huvipuistossa teimme pitkää esitysperiodia ja monta kertaa toistin numeroa, jossa on organsaviuhkat. Erään kerran jätin ne viuhkat vahingossa päkkärille ja esiintyjä kylmiössä
Suluissa toisissa paikoissa tunnetaan sama paikka esiintyjä lämpiönä. Huomasin, että ne puuttuu. Lavalle menoaikaa oli noin 30 sekuntia. Siinä ajassa päätin mennä improamaan sen tason version kyseisestä numerosta, että ennen ei olla nähty. Ja niin kävi. Improsin mekolla pitkät pätkät, olin intensiivisesti läsnä ja taisin heittää vähän akrobatiaakin joukkoon. Ja se taisi olla kyseisestä numerosta paras veto ikinä. Että tiivillä läsnäololla ilmeisesti pelastaa myös puuttuvat propsit. Huheja. No mut joo. Kyllä mä uskoisin, että tällä lailla voi Niin. Niinhän se on mentävä sitten. Niin. Yllätykset voi tehdä sun numeroista parempia näköjään. Joo, ja se varmaan riippuu siitä, että miten niitä esityksiä strukturoi. Mä voisin kuvitella, että jos on semmoinen tekijä, joka tekee hyvin tiukan koreografioidun numeron, jossa ne asiat täytyy mennä oikeassa järjestyksessä, eikä ole tavallaan semmoista luontaista taipumusta tai halua siihen suuntaan tehdä, niin siinä kohtaa tilanne olisi voinut eskaloitua, mutta kun ottaa huomioon, että tämä on meidän improkuningatar, joka tässä on tämän tarinan kirjoittanut, niin kyllähän niin kuin oletus on se, että siinä kohtaa se ottaa niin kuin viimeistään jonkun varsiluudan sieltä niin kuin lavan sivusta ja improvisoi sillä semmoisen spektaakkelin, jossa se lentää paikalle. Niin. Noniin, anteeksi vaan. Joo, nämä on mutta joo, sen takia se improaminen on tärkeää, että koska tällaista välineurheilua on, että on jonkunlainen improtaito olemassa, niin pystyy sitten pelastamaan numeroita tarvittaessa. Joo, ja siis mulla on olemassa semmoinen improtyöpaja, jossa keskitytään tekemään hanskojen kanssa töitä ihan just sen takia, että siinä tulee kokeiltua. Ja se improtyöpajan idea on se, että ihmiset saa improta kuitenkin itselleen tuttuun sisältöön. Eli se, että niille ei välttämättä heitetä ihan vierasta musiikkia. Mutta että se, että siinä tavallaan niin kuin just haetaan sitä itsevarmuutta sen kautta, että mikä on itselle niin kuin tuttu. Että kun semmoinen paikka meissä kuitenkin varmasti kaikissa löytyy, jossa me voidaan olla silleen, että okei, että vaikka tätä biisiä tanssiessa mulla on semmoinen niin kuin tosi selkeästi semmoinen olo, että mä tiedän mihin suuntaan mä haluan mennä. Että sitten kun semmoisia juttuja tekee kerran jos toisenkin harjoitellessansa, niin sitten siinä alkaa niin kuin myös löytää sen paikan, mistä se impro sit tulee silloinkin, kun ei välttämättä ole ihan sillä lailla turvallinen tilanne. Ja sitten tietysti kun kyseessä on joku oma esitysmusa, niin kyllähän sen osaa niin kuin sen harjoittelunsa myötä etu- ja takaperin, niin se muuttuu niin kuin sillä lailla myös helpommaksi toteuttaa. Joo. No, mulla olisi tällaista vielä yksi Scarlett O'Sin. No niin. Tästä tuli itse asiassa sun kertova teatterihomma mieleen. Tämä on tapahtunut teatterilla. No niin. Ja tämän haluan kertoa siksi, kun päässä kävi aivan järjetön myllerrys, että mitä helvettiä mä nyt teen. Eräässä näytelmässä yksi roolini oli maailmaan matkannut kulttuurillinainen, jolla oli paljon lasiesineitä kotonaan. Lasiesineet markkeerattiin niin, että purjehdin tullessani näyttämölle lasiesineitä liimattuna ikkunalautatyyppiselle ratkaisulle. Eräs toinen näyttelijä oli mun huomaamatta kesken näytöksen törmännyt ja tiputtanut laudan, jolloin esineet olivat kaatuneet ja saaneet osumaa, ja osa särkynyt kokonaan. Kuulin tästä hetkeä ennen lavalle menoa, kun ystäväni tuli sanomaan, että nyt olisi yksi pikkujuttu. Hetken siinä päässä myllärsi, mutta menin siis yksin esine laudalla lavalle ja ihailin muita näkymättömiä lasiesineitä, jotka olivat näkyvän vieressä. No semmoisella kompolla sitä sitten sillä kertaa joutui menemään lavalle, mutta eipä siinä. Kyllähän siinä aika paljon make-believeä meilläkin on aina näissä jutuissa, että niin. Sitä joutuu sitten kuvittelemaan paikalle ties minkälaisen avaruusaluksen. Ja me ollaanhan näissä numeroissa matkustettu ties missä. Milloin minkäkinlaista niin kuin audiovisuaalista materiaalia käyttäen luomme ihmisten eteen. Milloin ulkoavaruuden ja milloin lomamatkan ja milloin tylypahkan ja mitä näitä nyt on rakenneltu. Erinäköisiä tuokioita. Joo. Kyllä niin kuin tuntuu siltä, että riippumatta siitä, että kuinka pitkään ja hartaasti näitä juttuja tahkoa, niin ei noilta tommosilta tietyn tyyppisiltä mokilta, ei niiltä vaan voi välttyä. Että se on ihan sama, että oot sä tehnyt 2 vuotta vai 20 vuotta, niin aina voi tulla se päivä, kun rintaliivi ottaa kiinni, tai aina voi tulla se päivä, kun unohtaa jotkut hanskat. Ja toisinaan musta tuntuu, että mitä pitempään tekee ja sillä tavalla niin kuin ehkä toisinaan vähän turtuu siihen tekemiseen, niin sinne alkaa tulla myös semmoista justiin, että niin kuin saattaa tavallaan jotenkin tuudittautua siihen, että kyllähän mä näin muistan. Ja sitten se on just se päivä, kun sä tajuat, että helkkaripuolet esiintymisasusta jäikin yhtäkkiä pakkaamatta. Mikä on semmoista niinku tuttuuden tuomaa huolimattomuutta ehkä enemmän tai sellaista. Niin on, joo. Ei ole
tavallaan tarpeeksi skarppi ehkä tai jotain. Niin ei keskity samalla tavalla siihen. Niin. Tai se jännitys on yksi semmoinen tekijä, joka tekee sen, että saattaa toisinaan olla niin kuin silleen, vähän niin kuin obsessiivisenkin huolellinen. Että kyllä sen on huomannut itsessä myös, että mitä pitempään on tehnyt, niin sitä tavallaan pienemmäksi joku tämmöinen tragedia, joka alkuaikoina tuntui, siis tyyppiä unohdin irtoripset tragedia, niin on alkanut olla silleen, että no jos ihmiset kiinnittää liikaa huomiota siihen, niin ehkä esityksessä on muutakin puutteellista. Just näin, ja siis tää just, että ei niitä pelästy tai mene semmoisiin tiloihin enää samalla tavalla ihan samasta, mitä tapahtuu, kun on sitä kokemusta ja aina se kaikesta selviää. Sitten kun avaat suus siellä päkkärillä, niin se on uskomatonta, mitä kaikkea burleski-esiintyjä joukkiolla voi olla mukanaan. Kyllä. Että varsinkin jos mukana Ava Galactica, niin you're fine. You're just fine. Siis se on ihan sama, mitä sä tarvit. Eri keepperiä, pihdit, kissan, sieltä tulee silleen avan taikalaukusta. Minkä värisen kissan haluat? Mulla on tämmöinen oranssiraidallinen. Nimenomaan. Sitten on täällä on yksi mustakin, mutta se on vähän laiska. Joo, että siis, ja toinen on niinku sitten just tämä, että loppuviimein, kun kysymys on burleskista, me emme tee mitään haudan vakavaa. Niin, siis se, että tämän on tarkoitus olla niinku hyvän mielen iloista viihdettä, että jos siellä nyt joku kommellus tapahtuu, niin sen tietää itse, että lava hetkellä siinä tulee semmoinen, että voi nyt kyllä. Useampikin erinäinen kirosana ja alapääviittaus, kun ärsyttää, kun ollaan kiinni tässä verkkosukassa. Mutta sitten taas toisaalta niin kuin se, että me ei tiedetä kuinka monta kertaa niin kuin erinäköisissä esityksissä, me ei tiedetä kuinka monta kertaa bändi soittaa pieleen keikan aikana, mutta mä oon ihan 100% varma, että jos meillä olisi bändi vieraana, me kysyttäisiin, että soitatteko pieleen joka keikalla, niin sanoisin, että ihan joka keikalla joku juttu. Niin. Tai siis jos olisi niin kuin tanssijoita, jotka tanssii jossain, tiedätkö, kansallispaletissa, niin kuinka monta kertaa tanssit pieleen, joka kerta joku tanssii jonnekin tai unohtaa jonkun tai seisoo väärässä paikassa tai näyttämöllä tapahtuu jotain ja toinen näyttelijä menee siitä tiloihin ja sitten sen jälkeen ollaan vähän aikaa silleen, että mitenkäs tämä kappale tästä etenikään. Että se, että mokaaminen tavallaan kuuluu tähän esiintymistyöhön ja sitten tavallaan siitä selviäminen myös. Että se, että kun tämä ei ole niin vaarallista, ketään ei ole elämän ja kuoleman kysymys. Mä oon kerran itkenyt päkkärillä. Ai, mistä siis sen takia, mokan takia. Okei. Toki mä väitän, että se oli vaan niinku piste ihin päälle, koska henkilökohtaisessa elämässä oli läheisen kanssa rankkoja juttuja tolle, että mä luulen, että se että esityksessä mun Icy Swings, tää kyhäelmä, levähti auki liian aikaisin, niin mä luulen, että sillä ei ole mitään tekemistä sen kanssa. Mutta se oli Kuopiossa, kun oltiin, niin mulla aukesi vyö siitä, mulla on siis se Icy Swings helma kerättynä siihen vyöhön kiinni, semmoisella tikulla. Ja eihän siinä muuten, kun mä tunsin, että se aukeni, niin mä olin, että oh shit, niin kuin, että sitä ei saa päästä putoamaan sitä vyötä. Eihän se, siis jos se vaan niin se helma pelmahtaisi auki sillä, että se vyö aukeaa, niin sillä ei olisi mitään merkitystä. Mutta koska se on kiinnitetty siihen vyöhön, niin jos se vyö olisi pudonnut sinne lattian rajaan, ja se helma on ihan järjettömän suuri, niin en mä olisi saanut sitä millään sieltä, tiedätkö, niin kuin, mä olisin kuin koira jahdannut omaa häntääni siinä lavalla, tiedätkö. Mielikuva on nyt aika vitsikäs, niin. Ei saa ehkä välttämättä. Mutta onneksi mä sain sen jotenkin, että mä sen sieltä takin alta sit sain vapautettua, että se helma aukesi ennen kuin mä otin sen takin pois, mutta se ei ollut enää kiinni siinä vyöstä, niin sitten niinku tilanne saatiin hoidettua hyvin. Mutta anyway, sitten esityksen jälkeen mä menin päkkäriin, sitten mulla tuli vaan siis aivan semmoinen krokotiinin kyynel, että semmoinen hirveä itku. Sitten muista Olivia oli silloin, kun me oltiin Aronna Showgirlsin kanssa esiintymässä myös siellä, niin se, että onko kaikki hyvin? Sitten mä on, tai siis meni vaan ihan vihkoon se homma. Tai kun kävi tää asujuttu. Ja siis se, mikä mua eniten siinä harmitti, oli se, että mä olin ihan 100% varma, että mun naamasta näkyy se, että nyt tapahtuu moka. Joo. Ja siis se on kamalaa. Se on inhottava se semmoinen tunne. Yleisesti ottaen, kun on ollut sellainen olo ja sit sä oot sanottanut sitä jälkeenpäin, niin jos on ollut vaikka kollega, joka on nähnyt, niin ne sanoo aina kannustavasti, että ei näkynyt. Ja en mä ole siis, jos joku on sit takahuoneessa kertonut, että nyt tapahtui tämmöinen, niin pääasiassa on voinut sanoa ihan, tiedätkö, vilpittömästi, että mä en huomannut mitään. Niin, en yhtään mitään. Mutta se tunne on, se on niin inhottava, koska siinä putoo siitä läsnäolosta sen tuokion verran. Mulla on niinku
tähän suhteessa sitten taas silleen pikkusen koominen kokemus. Tämäkin on niin kuin silleen moka tavallaan, mutta tavallaan ei. Ja se moka on siis tapahtunut siinä vaiheessa, kun suunnittelin puvustusta. Kun mulla on 2 numeroissa, mä käytän samaa lateksi-aluskerrastoa. Josta toinen on nimenomaan tämä Harry Potter-maailmasta ammentava karmiva juttu, ja sitten toinen on semmoinen Choices-niminen numero, joka alkaa semmoisella Marilyn lookalike huulisynkkaa I wanna be loved by you -tuokiolla, ja päättyy siihen, että alta löytyykin sitten kummihousut. Yep. Ja musiikkikin vaihtuu tyylilajillisesti aika paljon siinä. Niin kumihan on siis siitä kiva vaatekappale, että kun sen puet päälle, niin sinne alkaa keräytyä sitä kosteutta aika kiitettävästi. Ja muistelen, että mä oon saattanut olla Jyväskylässä, ja tää on ollut kesäaikaa, ja mä oon ollut niissä kumeissa siellä lauteilla, ja mä tunnen, kuinka se neste siellä mun kuviasun alla niin kuin elää ja heilimöi. Ja sitten mä seison siellä lavalla yhtäkkiä semmoisessa niin kuin posessa, jossa mun toinen jalka on ojennettuna sivulle, ja tajuan, että sieltä mun kumihousun lahkeesta tippuu pisaroita. Tip, tip, tip. Ja mä seison aika lavan edessä vielä, ja ne tipahtelee siis siihen malliin, että siitä voi vetää erinäisiä johtopäätöksiä. Ja se oli sellainen hetki, jolloin siis niin kun I was re-evaluating all of the life choices I have ever made. Et mietin elämänvalintoja melko tiukasti. Eturivissä myös oli muutama semmoinen ilme, että siis sit se oli vähän turhaa helkullista olla käyttämättä sitä tilannetta hyväkseen. Sitten mä niin kuin siinä kohtaa, kun mä tajusin, niin mä olin silleen ja sitten mä otin sieltä taipeesta niin sitä pisaraa ja nuoleskelin sormiani. Mutta siis et hiki valu vaatteesta ulos sen näköisesti, että oli hieman epäselvää, että mikä se on se mikä se erite on. Nimenomaan kun se tulee vielä sieltä nivustaipeesta, niin, sieltä puntista. Niin se oli kyllä sellainen hetki, jolloin mä olin silleen, että tämä lateksi on kyllä kamalan kiva, mutta on tässä kyllä tämä puoli, että täällä on alla aika lämmintä. Sen jälkeen olen muistanut olla huolellisempi sen suhteen, että kuinka paljon talkkia laittaa sinne alle. Sehän ei aina pelasta kaikkea, mutta kyllä se vähän demppaa. Mutta just toi, että miten sitten toimit sen kanssa, niin jos et voi peittää sitä, korosta sitä. Niin, joo. Ja siis se ei ole niin kuin, että joskus tunnetila on semmoinen, että jälkeenpäin on vaan pakko itkeä, mutta tämä oli onneksi sellainen tilanne, että mä olin vaan silleen, että no aivan sama, että jos joku nyt tässä kohtaa päättää lukea tätä tilannetta niin, että niin kuin haluaa, niin sitten se varmaan menee johonkin tarpeeseen. Joo, ja sitten siis silloin, kun mä olin hetken päästän kyynelle pihalle, niin sitten mä olin silleen, että okei, sitten Arona. Ja sitten rupesin vaihtaa vaatteita ja sitten se oli ihana, että oli se ryhmänumero vielä sen jälkeen, koska sitten jäi hyvä fiilis illasta, niin ei jäänyt tavallaan se ikävämpi fiilis siihen viimeiseksi, niin se meni sitten sille. Niin kuin päällimmäiseksi. Niin. Kyllä joo. Ja sekin on niin kuin silleen, että tommoset tuokiot, jos numero on oma, siis semmoinen, että sitä nauttii sitä numeron esittämisestä ja se tuntuu, niin kuin, että se on sillä tavalla, niin sillä tavalla niin kuin kohillaan, että se ei tavallaan ole enää työn alla, vaan sulla on semmoinen, että tämä on nyt niin kuin oikein, tässä on niin kuin kaikki oikeat palikat, niin tommoset satunnaiset niin kuin mokat tai ton tyyppiset jutut, niin ne on niin kuin helpompi käsitellä. Mä muistan silloin, kun meidän ryhmä ei jatkanut enää ryhmätoimintavana ja mä jäin sooloesiintymään, niin mulla oli semmoinen vaihe, jossa mä ajattelin, että jotta mä voin jatkaa burleskin tekemistä, niin mun täytyy nyt jotenkin niin kuin tehdä jotain muuta. Niin. Eli tavallaan siinä oli selkeästi semmoinen henkilökohtainen taiteellinen kriisi, että mitä mä teen nyt. Kun mulla ei ole enää sitä ryhmän tukea ympärillä ja me oltiin ideoitu kuitenkin paljon yhdessä ja näin, että kuka mä nyt sitten oon ja mitä mä nyt sitten teen. Ja sitten samaan aikaan niin kuin se, että tunsi, että oli vähän ulkokehällä ja se, että kun ei ollut tavallaan semmoista paloa tehdä semmoista tietyn tyyppisen estetiikkaan painottuvaa burleskia, mutta sitten samaan aikaan oli semmoinen olo, että se on se tapa, jolla niitä töitä saa. Niin mä huomasin, että mä gravitoiduin hetkeksi aikaa siihen suuntaan, että sinne yhtäkkiä ilmestyi semmoisia niin kuin iltapukuja ja korsetteja ja päähineitä ja muita, joiden takana mä tietyssä mielessä edelleen seison, koska ne numerot on edelleen mulla mielen päällä ja mä haluaisin jossain kohtaa uudelleen rakentaa ne. Mutta se, miten mä lähdin niitä toteuttamaan, niin siellä tapahtui aivan kolossaalinen niin kuin semmoinen, jos se nyt oli moka, niin sitten se oli semmoinen ohjaava moka. Mutta se, että mulla oli monen numeron kohdalla semmoinen, että mä en tunnista näistä nyt itseäni, että mä yritän tehdä jotain sellaista burleskia, jota mä kuvittelen, että odotetaan burleskin tekijältä. Ja sitten sillä ei ole mitään tekemistä sen kanssa, kuka mä oon esiintyjänä. Ja niiden numeroiden esittämisestä jäi paha olo. Että sitten kun tuli lavalta, niin oli semmoinen olo, että okei, että niitä ei saanut niinku klikkaamaan ja toimimaan sen takia, että siinä oli jotain sellaista performatiivista ja jotain sellaista niinku markkeeraavaa, joka ei niinku mun omaan esiintyjyyteen sitten tuntunutkaan.
niin kuin mä olisin yrittänyt niin kuin tehdä, tiedätkö, temppuja sen sijaan, että mä olisin ollut läsnä. Niin. Yksikään niistä numeroista ei ole tällä hetkellä enää repertuarissa ja ne on kaikki silleen niin sanotusti takahyllyllä mahdollisesti esiin otettavia. Ja ensimmäinen numero niiden numeroiden jälkeen, jonka mä itse niin kuin tavallaan tein silleen niin kuin minä edellä, josta tuli semmoinen olo, että ai niin, tätähän mä olin tekemässä, on ollut se pinkkinumero. Joo, mikä siis myöskin siis monella tapaa on haastava, koska roudaappa sitä valtavaa vulvaa sua ympäriinsä. Mutta silloin kun homma niin sanotusti toimii, niin se on sen valtavan vulva-asun roudaamisen väärti. Kyllä. All right. Meillä alkaa olla mokajakso sitten käsiteltynä tässä. Ja Kyllä. Se on niin sanotusti paketissa. Kiitoksia hei kaikille, jotka lähetti omia tarinoitaan. Niitä oli ilo ja mielenkiintoista lukea. Oli ihana, että niitä tuli niin paljon ja hyviä keskusteluita on päästy käymään niiden kanssa. Yes. Seuraavalla jaksolla ei vielä toistaiseksi olekaan otsikkoa. Me ei olla vielä päätetty, mitä me halutaan seuraavassa jaksossa puhua. Jos on jotain toiveita, niin saa laittaa. Meillä on tosiaan tässä sillä lailla väljyyttä, että helmikuun viimeinen viikkohan on siis hiihtolomaviikko. Ja me olemme päättäneet, koska me olemme sillä tavalla juonia, että me myös saamme lomailla sen hiihtolomaviikon. Eli seuraava jakso tulee sitten maaliskuun puolella ulos. Joo, että tässä on pieni tauko, mutta sitten jutut jatkuu väkevänä varmasti sieltä. Kyllä. Me laitetaan meidän Instagramiin riisutut jutut vähän kyselyä, että onko jakso aihe toiveita, niin voitte sinne vastailla. Ja ihana, jos muutenkin laitatte taas palautetta ja terveisiä. Ja palautetta ja kommentteja ja toiveita ja kaikkea sellaista saa laitella tulemaan. Me mielellään niihin tosiaan vastaillaan. Ja meillä on siis melkoinen lista kaikennäköisiä jaksoaiheita kyllä olemassa, mutta se on meidän kahden lista. Niin sikäli mikäli mielen päällä on jotain sellaista, mistä mielellään kuulisitte, niin me toki otetaan mielellään sitten myös sellaista palautetta vastaan. Yes. Mutta kaiken tämän kohaltamisen jälkeen niin ei muuta kuin riisumisiin. Ja kuulemisiin.